yksi voisi ainakin olla niin kuin se, että kotiuttaminen pitäisi olla se peruslähtökohta. Että aina pyrittäisiin siihen, että lapsi ja nuori, jos se vaan on mahdollista, niin palaa kotiin ja se perhe voi paremmin. Ja sen mä haluaisin niin kuin terminä joka puolelle, ja niin kuin, että siitä lähdettäisiin. Siis ihan oikeasti, että jos se katkaistaan kokonaan se yhteys. Se on varmaan joissakin tapauksissa perusteltua, mutta ne on varmaan todella pieniä prosentteja ne. Kolmas. Vaikea valita, mulla on tässä monta, mutta jotenkin mä toivoisin, että toi käräjöinti vähenisi. Meidän käräjäoikeuksiakin vähennetään valitettavasti. Ne on näitä laman seurauksia. Ja mistä suomalaiset käräjöi? Liian usein avioeroista tai näistä huoltajuuskiistoista. Miten se niin kuin puretaan atomeiksi? Pitääkö meidän jotenkin pystyä vahvistamaan näitä parisuhteita toisella tapaa? Radikaali näkemys. Tästä tullaan niin kuin siihen myöskin ajatteluun, että kun aina syytetään yhteiskuntaa. Kun se yhteiskunta olemme me. Mutta miten tämänkin nyt sitten laitat sinne, niin tässä nämä mun ajatukset. Tämä on niin kuin vuosikymmeniä on tätä samaa keskustelua käyty, niin tämä suokaa anteeksi alkaa vähän tympäistä. Että aina tätä samaa asiaa jauhetaan, että lastensuojelussa on vikaa ja resursseista on kyse ja muuta, niin kyllä mä tietysti se on hyvä ajatella, että asenteet muuttuis ja ryhdytään oikeasti vierellä kulkemaan, kun avun tarvetta on ja tällaista yleistä niin kuin asiaa. Mutta kyllä, se niin kuin olen tässä jo aikaisemmin todennut, niin minusta se ydin on yksinkertaisesti siitä kiinni, että nyt lainsäädäntöä pitää muuttaa. Että stop, tämä pakkoauttaminen, lastensuojelulaista otetaan pois nämä pykälät, että sosiaalityö määrittelee perheen tuen tarpeen. Kun meillä on tämä sosiaalihuollon asiakaslaki, se on erittäin hyvä ja se korostaa sitä kuulemista. Ja sehän johtaa siihen, että silloin se ihminen kohdataan ihan toisella lailla, että ei ole näitä ennakkoja, että me mennään aidosti kysymään, että mitä sä tarvitset nyt tähän. Se oikaisee sitä. Mutta kun se on niin systeemissä niin sisään rakennettu tämä tapa toimia, niin sen rinnalle sitten tämä meidän, mitä me visioitiin täällä, että tunnista pimeytesi, tunnista ennakkoluulosi, kuinka autat, millä saa nyt niin kuin tämän kulttuurin muuttumaan, että mä ihan aidosti muutan työtapani, niin ei kai sehän vaatii koulutusta. Ja sitten nämä virkavastuuasiat, mitä mä tuossa jo aikaisemmin luettelin, että näistä vääristä toimista on joku sanktio. Meillähän ei ole vielä edes hyvitysjärjestelmää perhe-elämään kajoamisesta niin olemassa, että niitäkin pitää hakea sitten ruikuttaa tuolta käräjäoikeudesta ja perheet joutuu koko prosessin käymään yli. Ja pikaisesti puhuisin näiden 18 000 lapsen puolesta, lainsuojattomien lasten puolesta, jotka nuoret joutuvat mahdollisesti jonkun eristyksen ja rangaistusten ja pakkotoimien kohteena elämään lastensuojelulaitoksissa. Ja kun he sieltä sitten vapautuvat, niin ovat vihaa ja uhmaa täynnä, niin mitä me sitten tälle teemme? Tarkastukset ja valvonnat ja lasten kuuleminen. Joo, kiitos. Jotenkin mä lähtisin siitä, että ensinnäkin tähän on ihan hirvittävästi satsattu rahaa. Historiallinen summa, 40 miljoonaa tähän uudistukseen. Lapeen. Kyllä, ei tällaista ole aikaisemmin nähty. Ja sen nyt on vaan pakko johonkin johtaa.
Ja mä katsoisin, että ihan se, että tässä tapahtuu niin paljon nyt tällaisia hallinnollisia, rakenteellisia muutoksia, niin kyllä se pakottaa kaikki tällä kentällä toimivat tarkastelemaan uudelleen omia työtapojaan. Että se on, niin kuin, se on aika pakottava muutos, integraatio jo ihan sinne, siis sosiaali- ja terveydenhuollon integraatio, tämä, että tulee jotain uusia hallintokuvioita, joista me ei nyt tiedetä, että miten ne tulee olemaan, mutta kuitenkin. Mutta sitten ihan tähän lastensuojelun laatuun, niin se oikea-aikaisuus on yksi kauhean tärkeä asia, ja se, että lähdetään sieltä lapsen ja perheen tarpeista, että ei sieltä organisaation tarpeista tai niistä palveluista, joita on tarjota, vaan sieltä, että kuunnellaan sitä perhettä ja sitä lasta, että mitä ne tarvii, kun ne nyt on kuitenkin omissa asioissaan parhaita asiantuntijoita. Koulutus myöskin. Nämä ehkä tulee tässä mieleen. Joo, kiitos. Suomessa sanotaan suon siellä, vetellä täällä. Tietysti nämä edelleen puhujat, hän on suurin osa näistä asioista minulta ainakin suusta tai ottanut suusta pois, mutta jos joudutaan siihen tilanteeseen, että lasta joudutaan ottamaan huostaan, että mä ainakin henkilökohtaisesti korostaisin siitä, että ne sijoitukset on lyhytaikaisia ja tavoitteena on aina, että mahdollisimman pian lapsi palaa kotiin. Mutta käytännössä ei se välttämättä aina näin ole. Ja sä oot puhunut myös siitä bisnestymistä vastaan, eli perhekodit ja laitokset on pörssiyhtiöitä, niin sen, mä väkisin nyt tunnen sen sun kakkoskohdaksi. Joo, sen. Kiitos. Jos näin olen sanonut, näin se vaan sitten on. Itselleni ei ole mitään kytköksiä niihin, mutta jos ollaan rehellisiä, pörssiyhtiöt, mikä on heidän tavoitteenaan. Tavoitteenaan on vaan omistajilleen tuottaa tulosta. Ja minusta lasten kustannuksella tuottaa tulosta. Se vaan jotenkin kuulostaa ihan järkyttävältä. Mä lukisin tuohon loppuun sellaisen viestin, jonka sain sosiaalityöntekijältä, nyt eläkkeellä olevalta Raili Miettiseltä. Hän on sijaisäitikin. Hän kirjoittaa näin, että huostaanotto ei ratkaise lapsen ongelmia, eikä ole ammattilaisia, jotka voivat ne automaattisesti ratkaista. Jos lapsen erottaa kevyin perustein perheestään, niin lapsen tilanne vain pahenee. Jos huostaanottoa ei voi yksiselitteisesti perustella, ei vain oikeuslaitokselle, vaan lapselle ja perheelle, niin huostaanottoon ei pidä ryhtyä. Muuten siitä tulee lapselle lisärasite. Ei pidä hajottaa lapsen elämää lisää, jos ei ole visiota ja keinoja, kuinka hajotetun voi korjata. On aina helpompi korjata pienempi vaurio kuin iso. Se tapahtuu antamalla konkreettista apua koko perheelle heidän omassa ympäristössään. Siitä hyötyy lapsikin. Minä kritisoin myös uskoa siihen, että ammattiasiantuntijat tai laitokset voisivat korvata lapselle perheen. Huonompikin perhe on parempi kuin ei perhettä lainkaan. Lapsi kantaa koko ikänsä biologista perhettä sisällään, ei häntä voi siltä pelastaa. Parhaimmillaankin sitä voidaan vain täydentää, ja sitä täydennystä voidaan tuoda lapselle auttamalla perhettä konkreettisella tavalla. Terveisin Raili. Kiitoksia minun puolestani, ja loppupuheenvuoro Anna Tiinalle. Sanon vaan lyhyesti terveisen lapsille, joista me ollaan puhuttu koko tämä ilta. Itse vähän vaikeitakin asioita kokeneena, niin haluan lähettää semmoisia terveisiä niille lapsille ja nuorille, jotka on näiden toimenpiteiden kohteena tai käyneet läpi vaikeita asioita. Teistä voi tulla ihan mitä tahansa. Älkää antako sen mennä liian syvälle sen mitä ulkopuolelta tulee. Ja haluaisin itse sen takia pitää näitä asioita esillä sen valon ja lohdun kautta. Ja teistä lapsista voi tulla vaikka kansanedustajia. Tosi tarina.